No niin, varmaan kun näin kuvaillaan HD-Dodemoninkaan ja... Joo. Me ollaan Hypixelissä Skywarsissa. Nyt on taas tää ärsyttävä mappi, tai mun mielestä ärsyttävä. Haluuks sä nopeus, tai nopeus? Tai. Mä haluun tai. Hei, anna kengät takas. Okei. Mulla on taas aika lopet kamat. No katso, sais Hei, otetaan sillai taas, että meillä on toi... Sulla... No, nyt otetaan selfie. Ota. Hei, älä oo noin lähellä. Ollaan vaan täällä meidän saarella ja yritetään, että joku tulee tänne. Ei viitti, koska se tulee ihan tylsä video. Eikö niin joo? No Boa siitä se alas. Oi, hyvä. Orange. Hyvä. Hyvä. Hyvä kopets. Mä tapoin tonkin. Hyvä kopets. Mä tapoin ne kaikki siitä poville. Mikä kombo? Mä tapoin ne kaikki siitä. Hei, siellä on kamaa. Siellä on pikkasen kamaa. Joo, vähän kamaa. No joo, itse otit sit kaikki. Ammun lumottu timumiakka. Ota. Ammuna. Joo, mä menen kohta syömään. Nyt on niin hyvä. Tästä tuli kyllä oikeesti sit hyvä matsi. Niin tuli. Me odotettiin niin kauan. Onks sun timumiakkaa mulla? Hei, ota. Tästä on... Noin. Tuossa timumiakkaa. Mä kuulostan varmaan siltä, että mulla on kauhea kiire johonkin, mut ihan hätäs. Joo, mennään keskelle. Nyt tuli kyllä sit aika hyvä matsi. Kuuliko sä muuta, kun mun äiti puhuu? Vähän ehkä joo. Joo. Ei se nyt haittaa. Niin ei se haittaa, vaikka video on se tärkein. No niin. Hei, varo tuo. Ei, tippu tonne. Mä menen tappaa sen. Pärjääkö? Vitsi, tää matsi menee muuten nyt hyvin. Katos vaan, tän jäi tämmösiä. Me vs 1 tiimi. Pakko rektaa. Sit niin hyvin tää matsi. Kyllä hei katsotaan kuinka mä oon tappanut 6 tyyppiä. Mulla on ihan hies. Mä oon tappanut 6 tyyppiä tähän mennessä. Hei, noi tulee tänne. Hyvä, jos tässä on peitetty näin. Niin, mennään. Ei, varo. Tuu tän. Ne tulee kyllä tähän Hei, ihan. tänne. Auta. Oi vitsi, tapaks sä se? Varo! Voitettiinks? Me voitettiin! Tää menee niin hyvin kyllä. Ai niin, mä unohdin ottaa sen voittoselfie, mutta ihan sama. Me otettiin silloin joku se matchi alkoi kyllä, että ei sillä niin paljon väliä ole. Ihan sama. Älkää ihmetelkö, jos me oltiin noin innossaan, kun me voitettiin, koska me ollaan yritetty kuvat jo niin monta kertaa, ja me ei ole voitettu oikein kertaakaan vielä. Niin. Et ei se nyt periaatteessa niin hienoa ole, että voittaa, mutta kun me ei ole voitettu. Niin, kun perus ihan voittaa melkein aina. Nyt kun me ollaan niin kauan yritetty saada niitä voittoja videolle. Mulla kerran kävi sillä, että niin kun mä koko ajan kuvasin, mä en kertaakaan voittanut. Sit kun mä en enää jaksanut kuvata, niin sit mä heti voitin. Mulla oli äsken ihan hies käsi. Se oli hyvä, kun sä vähän rettasit Boville. Niin. Älä.
Mietikö pystys... Oi mä kuolen kohta. Kerään tältä tyypiltä nuolia. Ja mennään tänne. Ja sä sanoit silloin, että jäädään tänne silloin, kun me äsken voitettiin, että jäädään saarelle vaan. Jep. Mä taas tapoin yhden tyypin voville. Mennäänkö? Ei mennäkö. Ei mennä. Ei. Mennään tänne. Mennään. Ei, älä mene. No kiva, kun sä nyt sanoit. Mä sanoin koko ajan, että mennään tänne. Sitten, ei, kun mennään tänne. Tappele. Ei kun mennään sittenkin. Ei mennä. Mennään. Ei mennä, hitto. Vitsi, Mä menen, koska ei mulla ole enää mitään voittomahiksiakaan. Joo, mutta mä menen vielä peliin. Tästä tuli kyllä tästä tuli pikkasen sekava video, mutta ihan sama. Mut upataan tää silti. Joo. Me tehdään mitä me halutaan. Täällä kuuluu Se on jännän näköistä, kun noi tyypit tulee tuolta ylhäältä. Niin. Juu. Tosi. Ota. No niin, katsotaan millä tää menee. Katsotaan. Onko sulla povi? On mulla povi. Ei oo, on. Mä oon ihan sekava. Saa tarroveita. Joo, antaa. Mulla on jo. Joo. Kuinka sulla on? Mitä? Oh! Mitä? Ei! Mitä mä teen? Mä niinku... Kato, mä hakkaan tästä, mä näen, että siellä on chestejä. Mä luulen, että se on joku tuo salapaikka. Mä povasin yhden alas. Joo, hyvä. Katsotaan millä tää menee. Mä en oo itse bovannut vähän aikaa ja nyt heti bovasin ja povasin tuon alas. Sä voi bovat niitä vähän. Joo, otin tuplaat. Osu molempia. Vitsi. Voi hittaa kananmunia tuolta. Hei, mennään. Ei mennä. Nyt se tuli. Vitsi, mä tipuin. Juu. Ja bovaa. Joo, mut hei. Kiitti kun katsoitte videoa ja muistakaa laittaa liikkeen, jos piditte. Ja me nähdään sitten ensi videossa. Se on nyt sitten moro.